Sieltä tietämyskoneesta tämäkin asia. Onpa jännän tuntainen. Kokeile. Kokeile sitä. Tuota. Ota. Nihkeä. On. Ihanan kaunis. Se on kuulkaa rauhanpäivä nyt. Wow. Pystyykö se mennä ihan pikkusen sinne päin? Minne päin? Sinne. Toiseen suuntaan. Että me ollaan niinku ihan kyljät kyljessä. Noin. Nythän me näytetään tasaisilta. Kauan kaukana me ollaan kyllä. Tasaisia naisia. Mutta onneksi vaan näytetään. Niin. Nyt aloitetaan. Hei! Hei! Tervetuloa. Tämä on Villapesu-ohjelma ja jakso numero 167. Näin on. Ja tänään kun me kuvataan on 29. päivä Joulukuu. ja sunnuntai. Joo. Sen tiesin. Hyvä. Kyllä, edellisestä jaksosta ei ole kulunut kuin 2 viikkoa. Oho. Minun nimi on Pirja. Minun nimi on Eliina. Minun nimi on Katri. Ja tämä on neuleaiheinen videopodcast ja me kuvaamme tätä täällä Oulun seudulla jo 7. vuotta. 6. Kyllä se 7 on. 7. 7 tulee täyteen. Eikö niin kuin sillä kun vauvakin syntyy, niin se on ensi jotain kuukausia sitten. Täyttää 1 vuoden. Se on se ensimmäinen vuosi. Niin. Niin. Joo. On 7. 7. vuotta. Näin on. Näkkileipä. Joo. Ja tänään oli rauhan nimipäivä. Kyllä, tai on ihan edelleen. On. Koko päivä. Koko päivä on rauhan nimipäivä. Onnea! Onko kekkään muun? Ketkään muu. Frida. Frida ruotsinkieliseksi. myös. Joo. Onnea! Onnea. Ja me aloitimme juomaan kahvia. On täällä siis epävirallisia nimipäiviä sitten. Farida, Frida, Liliana, Lulu, Riitu ja Chola. Ai jaa, semmosiakin on olemassa. No, tästä teille kuuluu. Onpa ihan Hauskaa joulua meille kuuluu. Niin on. Niin, nyt on joulu, kuulkaapa niin kuin ikään kuin juhlittu. Ja nyt vaan laskeudutaan piakkoin uuteen vuoteen. Laskeudu. Mutta vielähän meillä on täys joulukoristelu täällä päällä. Meillä täällä päin on tämmöisiä tekokukkia.
Täällä päin harrastellaankin tekokukkia. Täällä päin. Joo. Ja tässäkin näette tällaisen kauniin valkoisen. Se on muuten kyllä tosi kauniin näköinen. Se ei näytä ihan niin tekokukaan. Niin, se on se raukka, joka on ollut hukassa sen 7 vuotta. Ja sitten minä sanoin, että siis kerta kaikkiaan, että ei se voi olla totta, että kun minä olen ostanut semmoisen ihanan punaisen joulutähden, että täytyyhän se nyt löytyä Ai, jostakin. Sitten kun se löytyi, niin se oli vaihtunut väriä. Se on haalistunut, kun se on pimeässä. ollut varastossa monta vuotta. Niin. Syyttö siellä samassa laatikossa, no siellä oli tämä valkoinen amaryllis. Nuo punaiset mä ostin tänä vuonna, mutta tämä. Ja sitten siellä oli niitä nissetonttuja ja kaikki nuo, mitkä roikkuu tuolla. Ja Niin. what? Mulla on tämmösiäkin. Tämä Sulla vaan on kyllä pitäisi ihania noita nissejä joka puolella. Ne on ihania, Joo, niin sulla tykkään on niistä hullun. Vieläköhän se White House myy niitä. No varmaan, mutta en ole käynyt, kun se Lighthouse on muuttanut teille. Niin, en miekään ole käynyt, vaikka se on muuttanut meille. Se oli ennen täällä meidän Kiimingissä ja minä aina kävin siellä ostoksilla. Ja sitten minä aina kävin joulun jälkeen, se myi heti niin kuin nuo kaikki nissetkin puoleen hintaan, niin minä ostin sitten niitä lisää, koska siis ne on noita näitä puukonpäitä, tämmöisiä mailekin nissejä. Nämä on tämmöisiä, millä on magneetit, niin ne sitten asuu täällä meidän muurissa. Oletteko tiennyt, että tämä muuri on peltiä? Mm. Muuri on peltiä. Mikä tuo on Peltimuuri. pannukakku? Eikö mikä Pönttöuuni. uuni? Pannukakku. Peltinen pannukakku. Olemme joskus tehneet peltistä pannukakkua. Mutta emme ole tiennyt, että sitä säilytetään olohuoneen nurkassa. No melkein. Mm-mm. Niin. Mm. No miten se joulu meni itse kullakin säädyllä? Meni. Nopeasti. Oli kiva aattopäivä. Kyllä. Joo, meilläkin oli kiva aattopäivä. Se meni nopeasti ja mukavasti. Ja tosiaankin oikeasti, kun joulupukki tuli niin aikaisin meille, niin se meni sitten mukavasti se päivä, kun lasten ei tarvinnut niin monta kertaa hyppiä seinille sitten pukkia ootellessa. Niin. Se oli oikein mukava. Sitten ilta laitettiin pattereita ja avuttiin niitä paketteja. Siinähän se mukavasti meni. No niin. Sehän on hyvä. Mm. On. Jotenkin tuntuu, että ehkä oli niin ennen joulua niin kyllästynyt ja kiireinen, että ei oikeasti kerennyt sitten laittaa niin kuin hirveästi tai oikeastaan paljon mitään. Niin sitten tuntuu, että jotenkin kauhean lyhyt oli tämä meidän joulu. Mulla on Aika. ihan sama fiilis, että ei niinku kerennyt oikein hykkeillä sitä joulua. Niin. Eikä kerennyt tehdä niitä jouluvalmisteluitakaan. Mietin silloin aattona niitä saaristolaisleipiä ja laatikoita ja semmoisia leipomisjuttuja, mutta sitten se jäi aika lyhyeksi, kun sitten olikin jo aatto ja sittenhän se jo melkein meni se joulu. Niin joo, mekin aattona leivottiin piparit. Kun yleensä ne on kuitenkin jo leivottu siinä itsenäisyyspäivän aikaan. Niin, ja torttuja ei leivottu vielä ollenkaan. Tätä tehdään sitten uudeksi vuodeksi. No niin, meillä on teinineiti leipannut muutamia torttuja. Enkä tehnyt hedelmäkakkua enkä mitään kakkua. En miekään tehnyt, kun mulla viime vuonnakin jäi kaikki syömättä, kun minä en osaa tehdä hyviä hedelmäkakkuja. Niin. Mutta joo, no miehän taas sitten niin kuin jäin lomalle jo hyvissä ajoin. Ja kerkesin siivota täällä kunnolla, kun meillä oli kämppä aivan järjettömän kamalassa siivossa. Koko se marras ja joulupuoli semmoista juoksemista, että aina illalla vasta tuli kotiin. Ja niin siivosin ja tehtiin ruokaa ja tein kaikkia niitä pikkelöintejä ja pikkelöityä kurkkua ja palsternakkaa ja porkkanaa ja valkosipulia ja punasipulia monella eri tavalla ja kaikkia leipiä leivoin ja
sitten tehtiin aattona ne laatikot ja juostiin jouluostoksilla ja niin kuin, että se oli semmoista kauheata, mä olin lomalla, mutta kauheata kiirettä ja sitten tietenkin kun oma perhe tuli tänne ja siinähän sitä aina äiti sitten laittaa sänkyä ja laittaa ruokaa ja nostaa ruokia ulos ja sisälle ja pakkaa ja purkaa ja vaihtaa astioita, niin kuin vasta sitten Tapanin päivänä lähdettiin käymään vielä Arpelassa, Anoppilassa ja sitten niin kuin 2 päivää nyt minä on sitten niin kuin, että nyt minä pesen vaan pyykkiä, vaihan kerran päivässä astiat ja neulon. Ja olen neulonut. Ja kukaan meni. Ajattelit sitten purkaa Tänään pois. saa sitten purkaa kaiken, mitä on 2 päivää neulonut. Vähän surullista. Se on kyllä. Siis isosti ituuttaa ja tässä ollaankin Anninkin kanssa mietitty, että voisiko tätä jotenkin pelastaa, mutta ei sitä kannata pelastaa, kun on niin ihanat langat, että harmittaa sitten, jos se on vääränlainen, että ei se auta kuin purkaa. Niin. Se on kyllä monesti ihan totta. Siis näytän sen verran tätä, että on siis tekemässä, meillä on tullut tai tulossa, siis ei ole vielä myynnissä, mutta joulukalenterin tilanneet saivat tätä Lanakrossan laamalankaa, eli 100% laamaa. Ja näistä ajattelin suunnitella ohjeen. Ja olen siis neulonnut tämän paijan nyt 2 päivää ja kirjoittanut ohjetta ja tehnyt oikein tänne kaikki resorit ja päätellyt. Ja Et kuitenkaan italialaista päättelyä. no en ole kyllä ihan joustaman päättelyä ja sitten aloin tekemään nyt tähän tätä pääntietä, niin huomasin, että ei, mulla on ihan päin päriset. Niin, nyt pitää sitten, onneksi en ole päätellyt kuitenkaan langanpäitä, että saa helposti sitten aloitettua tämän purkamisen, mutta ette voi kuvitella, miten ihanalta tämä tuntuu, tämä kangas. Minä vaan on kuvitella, kyllä se aivan tuntuu ihan siis kertakaikkiaan. Ihan käsittämättömän ihanalta. Niin, otetaan takapakkia ja katsotaan milloin on seuraavan kerran aikaa. Huomenna menen töihin. No niin. Siellä ei ole aikaa. Ai ettien, Oi että. ei. Mutta tämmöistä on elämä. Eihän sitä muuta voisi tähän sanoa. Tärkeintä on se matka. Niin, on sitä ollut ihana neuloa ja meillähän on ollut oikein mukavaa tässä poristessa ja neuloskeltaessa. Mm. Ehkä se sitten joskus tulee se ohje. Älkää odottako sitä ihan huomiseksi. Eli huomenna vasta. Ensi Ja vuonna. oikeasti ajattelin, että minä saan sen nyt niin kuin ihan tosi äkkiä testineulontaa, että kun minä pääsen tuon kaulusvaiheen, niin minä saan pistettyä sen. Kysyttyä, että kuka alkaa testineulomaan. Enpä kysykään vielä. No niin. No niin. Kysytään sitten myöhemmin sitä asiaa. Joo. Joo. Mutta muuten sitten, niin joulu oli kyllä ihana. Kyllä joulu on aina ihana. Ja hulluahan se on oikeasti, kun ajattelee, kuinka paljon niin kuin sen eteen tekee töitä ja laittaa ja vääntää ja värkkää ja kantapäät kipeänä tuolla seisoo ja häärää ja sählää ja sitten vielä tässä kaikki häärää ja sählää ja laittaa kaikkea tarjolle ja hienosti ja koristelee ja sitten istutaan hetki päässä. Niin. Niin, sitten ollaan ähkyssä. Niin. Viikko tehdään töitä ja sitten ollaan kauan paha olo. Niin. Ikinä. Mutta olihan se ihanaa. Ne oli tosi hyviä ne kaikki sinun pikkelöidyt jutut. Hyviä ruokia oli itsellä. Meillä ei ollut pikkelöitynä kyllä mitään muuta kuin punasipulia vaan, eikä sekään ollut pikkelöity. Ei, mä tein sillä sinunkin ohjeella ja sitten omalla. Omallakin ohjeella. Niin, joo. Ai, onko teillä eri ohje? On, minä viime vuonna jo tein sillä Katre-ohjeella ja omalla ohjeella. Ja nyt sitten lisäsin siihen vielä muita sörsseleitä vähän eri ohjeilla. Lisäohjeita. Joo, se on näin kala-allergisena, kun muut syö kalalautasen, niin mulla on aina sitten ollut vaan niin jotenkin tuntuu, että leikkeleitä, jotakin kinkku.
kinkkukalkkuna kinkku siinä lautasella, niistä mä ajattelin, että mietin Kinkkukiusausta. Niin se oli oikein hyvä idea. Joskin sitten, että kun kaikki söi nyt ne kalalautaset niin kuin isosti, ja just niitä kaikkia pikkelöintejä, niin meillä jäi laatikot melkein syömättä. Jouluaattona, niin kuin aaton jälkeen, kun niitä pakkas, niin semmoiset isot vuokat uunin täydeltä tehtiin, niin näytti, niin kuin, että yksi ihminen olisi ottanut siitä. Vaikka meitä oli vissiin vähän enemmän. Vähän enemmän kuin yksi. Teistä voi kai määränsä enempää syödä kukaan. Ei, se on kyllä ihan totta. Mutta nyt me sitten päätettiin, että kuvataanpas nyt, kun kaikki olemme tässä ikään kuin Sunnuntaina. sunnuntai-lomalla. Lomalla. Tää näköjään tämä minun briossi on jotenkin tehnyt tenkkapuuta täällä. No, onko täällä valmiita töitä? Mennäänkö suoraan? Suora asia. Suoraan, vaikka ollaan tässä jo Niin. puoli tuntia vissiin höpötetty. Mulla ei ole. No, mulla on. Ja näytä sitten. Mulla on pipo. Mulla on tällainen mohair-pipo. Ihana pipo. Oi vitsi. Siitä tuli kyllä tosi kiva värinen. Tämä on niinku sillä. I'm so basic, eikö I'm so mohair tai joku muu semmonen Joku muu souvi. show, mutta mie en halunnut semmoista kauhean muhkeaa, että mie en tykkää semmosista karvalakin näköisistä. Tiedättekö? Sehän nyt meet pois kuvasta. Katsoppa nyt siirtää pyllyä tänne päin. Enhän mene. On kai se vaikka tuossa on tuolla, niin mie silti olen kuvassa. Jäät se stoppinapin alle. Mitä Eikä tässä ei tuota se näy. stoppinappia laita sinne YouTubeen? Vai laitako? Kai se vissiin näy. Minä kuvaan tätä näyttöä. Okei. Joo. Sorry. Niin. Siinä on kuitenkin siis 2 eri väristä langin silkkimuhairia. Siis ihan mieletön tämä väri. Siinä on harmaa ja sitten siinä on semmoinen vihreä. Akvamariini. Se on kyllä ihana. Se on ihana. Siinä on muutamia virheitä, mutta emme me välitä niistä. Emme me välitä. Pikkuvirheistä. Niin, ja tämä painaa 47 grammaa. Eli 2. Yksi kerää kumpaakin väriä, niin riittää tähän. Tähän pipoon. Se on kyllä pehmeä kuin hattara. On. Hmm. On. Mie tein tämän loppuun, kun me oltiin viime viikonloppuna siellä Oulussa hotellilomalla. Mulla oli aikaa sitten neuloa siellä. No se on kyllä ihana juttu teille. On. Ettekö te ollut viime vuonnakin? Tai joskus? Ollaan me ennen joskus oltu. Joo. Joskus olette ollut Ollaan ennenkin joskus oltu, hotellilomalla. Siellä oli kylpyamme ja mie kävin kylvyssä ja se oli aika ihanaa. Oi! Oliko se oikea kunnollinen kylpyamme? No, mutta on ne kutistunut vähän viime aikoina. Mutta ei se siis semmoinen lastenamme kuitenkaan ollut. No kun me oltiin silloin toissa uutena vuotena Lapland. Olitte Lapland? Ei oltu Radissonissa. Me oltiin Lapland hotellissa ja otettiin oikein, että otetaan semmoinen huone, missä on kylpyamme, koska me tykätään kauheasti veestä ja poreammeesta ja kaikista, niin helvettikö siinä, anteeksi. Ja se kiroota. Ja siinä oli siis ihan oikean näköinen kylpyamme ja sitten kun sinne laski vettä ja että miksi se ei täyti tämä amme, niin siellä niinku pitkä amme, niin täällä selässä oli se poistoventtiili niin alhaalla, että ei siihen saanut sitä vettä kuin niinku 20 senttiä. Sitten kun me sinne yhdessä mentiin, niin oli just semmoinen, että oota mie tänne alas, että mie kastunen. No ei, joo, eikä me ei kyllä yritettykään yhdessä mennä siinä. Siinä kohtaa tuli niin kuin järki ihan vastaan, että ei. Hyvä, jos yksi mahtuu. Ihan turhaa yrittää
Kaista. Sinä No kyllä minä jouduin miettimään. ollut vettä. Eikö sitä saanut kiinni sitä poisto? Ei. Tai ei me ainakaan saatu. Olipa surkeaa. Se oli hassua. No niin, anteeksi, se oli Joo, väärin huomio. ei mitään. Mutta kyllä minäkin jouduin siis miettimään, että miten minä niin laskeudun. Miten tänne mennään? Mulla on huonot polvet ja hankala mennä kyykkyyn. Niin sitten minä sanoin Tuomalle, että sitten jos minä huuan, niin tulee sitten lopun kyyti. Mutta muuten älä tule. Saa minut täältä. Mutta oli se ihana. Niin, se soi. Joo, mutta siellä. Oh my god. Taaskaan meillä ei ole sitä paperia täällä. Ei niin. Mutta puntari on. Otetaanko sille? Niin. Joo. Se oli kyllä Oli hyvä. hyvä tarina. Ja kannattaa mennä hotellineulon pipoon. Täällä on tällaisia vähän käytettyjä punaisia papereita. Haluatteko niitä? Joo, kiitos, se käy hyvin. Ne on ollut vaan tässä noitten kaikkien viinipullojen ja kannujen alla tässä pöydällä väriin. Pöydän värinä. Mm. Joo, Oi. kyllä. Semmonen. Tuo. No miepä näytän sitten minun valmistuneen työn. Minähän hirveästi yritin, että minä saan jouluksi nämä sukat. Hirveästi yritin. Niin, olisin niin kuin halunnut vähän aikaisemminkin jouluksi, mutta sain niin kuin puoli tuntia ennen kuin jouluaatto loppui. Eli silloin puolilta öin päättelin toisen sukan. Toinen oli jo valmiina kaupalla mallina, kun tämä on sitä Annin värjäämää nissepolkkaa. Ja mulla ei ollut joulusukkia, niin mä niin ajattelin, että minun on pakko saada nämä jouluksi, mutta sain sitten joulupäiväksi ja Tapanin päiväksi. Ne on nyt ollut siis jalassa. Tämä on aivan tosi ihana lanka. Se on kyllä tosi kaunis väri. On. Aivan ihana punainen. Mä oon hyvin onnellinen, kun sain nämä valmiiksi. Luulin jo, että ei mitään toivoakaan, mutta kuitenkin se meidän pienimmäinen menee nukkumaan aika aikaisin, niin sitten sain Ai Aina Eeliskö. Niin. Meidän Niksu, pikkuinen 1-vuotias, on niin suloinen, mutta koko ajan sen kanssa pitää jotakin hömpsyttää ja tömpsöttää ja kävellä sen perässä. Ja ei, kaikkiin se haluaisi koskea ja se tietää kyllä, että ei saa koskea, se menee sillä lailla. Että näetkö se? Katsoo, että no koska se kieltää. Että ei mitenkään mene sillä rooppaseen, että kaikki mulla nuo jutut tuolla pöydälläkin oli, mutta että siinä ei hirveästi neulota sen kanssa. Toki meitä oli monta ja aina vuorotellen sitten tietenkin vähän katseltiin, mutta illalla sitä kuitenkin valvottiin sen verran pitkään, niin kerkesi sitten nämä saa valmiiksi. Sitten mulla on toinenkin valmistunut. Onko sulla Mulla on kans joulusukat on valmiit kans, mutta Jou. Sulla on suloset joulusukat. Joo, mulla tuli vähän lyhytvartiset näistä, koska minä ei kerennyt tekemään pitempiä, kun ne ei olisi muuten valmistunut jouluksi. Nämä on ollut jalassa, eikä nämä nyt ei ole blokkeriakaan. Nämä on Rouva Silmusolmun värjäriikosta. Ja sitten ihan villapesusukan ohjeella ja sitten vaan tuon röyhelö tuonne arpaista varten. Minusta näistä tuli kyllä kivat. Tosi kaunis väri on sekin. Niin on. Ja näitä voi käyttää ehkä niin kuin muulloinkin kuin jouluna. Todellakin. Ainakin ehkä joutuu käyttämään ennen kuin saa tehtyä lisää sukkia. Oikein hienot valmistuneet. Kyllä. Hei, onhan mulla yksi valmistunut. Sehän on suorastaan tässä. No niin. Niin! Mehän ollaan nyt saanut tämän lapasen valmiiksi. Niin, koska se on saanut sen siksi valmiiksi, kun hänellä ei ollut tarkoituskaan tehdä kuin 1 kappale. Niin. Ja meidän piti tehdä isille näistä joululahjaa, mutta että eikö se joulu mennyt? näistä kävi vähän tällä hassusta. Sama pari. Sama pari
eri pari. väri. Joku on lukenut vaan mustavalkoista ohjetta. Niin. Tulostin sen paperille. Mm. Niin miekin tein, mutta minä olin sen verran fiksu, että minä katsoin sitten Instagramsista, että miten se piti tehdä, miten muut on tehnyt näitä. Mulle ei tullut mieleenkään. Mutta jos tämä vihreä vasemman kädellä panee. Niin. Vihreä Oranssi vasempaa. oikea. Helpompi muistaa. No sitten ei näistä ihan samankokoiset tullut, mutta eiköhän nämä nyt menee, mutta kun ei me olla sitä nähty sitä meidän pappareista, niin enkä me tiedä oikeasti, että onko sillä niin mitään käyttöä näillä. Sisällä vähemmän tarvii niitä Sairaan ihanat nämä on. Ne on kyllä suloset. Anna mulle sitä Näitten paperia. ohjehan löytyy Boutique Frillan verkkokaupasta ilmaisena Löytyykö ladattavilla. vielä? Onko se vielä? Eikö se ollut vain Siis minusta se on Tämä on nyt kyllä siis vähän ihan, että saa käyty. ladata PDF. Siis niin kuin PDF-ohjeen ostaa ilmaiseksi. Olkaa hyvä. Ai jaa, no niin. Onko se parempi? No, Kelpaako se vai vähintäänkö vielä? Tämä oli siis Kässämessut netissä semmoinen mysteeriyhteisneulonta ja me mysteerisesti neulottiin yhdessä. Ne on kyllä yhteisneulonta. ihanat. Harmi, että ei itsellä ollut aikaa. Niin, nämä on kyllä kivat. Pitääkö meidän kysyä siltä, että tarviiko se ja annetaan mieluummin sitten jollekin, joka näitä käyttää. Käyttäisikö se Lotta, mutta onko nämä sille ihan liian isot? Kinttaan päälle. Ei se varmaan käytä, minä luulen. Niin. No, mie voin ottaa ne. Sinä voit näyttää näitä. Haittaako sinua vaikka nämä on pikkusen erinäköiset? Kun kävelee näin, niin ei sitä huomaa. Kukaan huomaa. Tietenkin jos olisi reipas purkaja, niin sen jälkeen kun on purkanut tuon paijan, niin purkas vielä tämänkin, mutta Samalla siihen polkuun vauhdilla. Ehkä, Siihen joo. Niin. meikäläisin pannaan uuniin. Sinne meni. Hyvä yritys. Poissa sinnestä poissa mielestä. Ja seuraavaan kohteeseen. No sittenhän mulla on valmistunut myöskin tämä jouluhuivi, mitä minä kans olin ihan varma, että ei mitenkään tälle joululle. No eihän se nyt ihan tälle joululle ikään kuin Loppiainen on vasta viikon. valmistunut, että en päässyt aattona käyttämään enkä vielä joulupäivänäkään, mutta Tästä tuli kyllä ihan. Aivan tuli siis kyllä ihan. kertakaikkisesti. mulla vaan ei tässä oikeasti pitäisi olla se tämä väri tässä valkoisena, mutta mulla on vaan tämmönen valkoinen. Kun mulla ei ollut silloin vielä tätä lankaa, kun tämä vähän loppu. Tämä vähän loppu kesken ja sitten Anni tuli vasta niin myöhemmin, että mä olin kerännyt jo tuon aloittaa, mutta tästä jää nyt mulle sitten, näistä tulee nyt sukat näistä lopuista. Eikö kyllä tuleekin ihanat sukat? Tulee kyllä ihan sukaan. No tulee. Ja tämä on kyllä ihana. Niin, Niin. kyllä suosittelisin kaikkia neulomaan tämän loppuun. No tässä yritämme kovasti. Minä jo kerran heitin tämän nurkkaan, kun tuntui, että tämä ei etene ja tämä ei ikinä valmistu. Ja sitten kun minä näin tuon pirjohuivin valmiina, niin sitten mulle iski halu saada tämä omaakin valmiina. Niin, kyllä se kannattaa saada. Minä pingotin tämä ihan tosiaankin reilusti nauloilla. Nauloilla. Nauloilla naulasin tuohon petauspatjaan kiinni ja siitä tuli tämmönen kevyt ja ilmava. Joo, aivan ihanan näköinen tuli sitten kyllä kertakaikkisesti. Mm. Minäkin nakkasin se omani, jos sinne oottelen. Että ei tuosta tullut valmista, mutta nyt ehkä pitää kaivaa se sieltä esille. Ehkä pitää kaivaa. Ja ne, jotka ei halua tästä niin jouluista, niin juuri puhuttiin esimerkiksi Tean kanssa, että kun jättää tämän vihreä vaikka täältä pois ja lisää sinne vaikka jonkun pinkin, niin sittenhän siitä tulee ihan semmoinen läpi vuoden käytettävä vaaleanpunaisia harmaita ja tuommoisia ruskean sävyjä. Niin. Että tuo vihreä punainen ehkä tekee siitä semmoisen enemmän joulusen näköisen jouluhuivin. Mm. Ja sitten oikeastihan siinä on harmaa tässä niin
niin joulukalenterissa tulleen, mutta kun en ollut muistanut itselle semmoista lankaa ottaa matkaan tuolta kaupalta ja minä kotona täällä aloin, niin miestä tein vaan omasta jämästä tuon punaisena tuon lirpakkeen. Tää on tosi ihanaa pintaneuletta, katoppa Katri. No on. Tämä ei ole nyt siis sitä briossia, mitä siinä alkuperäisessä, vaan tämä on tosi helppoa, mutta ihanan näköistä. Onpa kiva. Pitää koittaa musta saa se ohje sieltä itselle talteen. Niinpä. Ja ne, jotka on ostanut tämän kalenterin, niin jos ette ole käynyt vielä siellä VIP-sivuilla, niin käykääpä siellä. Anni on laittanut teille sähköpostiakin ja siellä on suora linkki sinne VIP-sivulle. Niin... Oho! Tuli joku yskäntäpaine. Mm-hmm. Niin siellä on arvontoja, videotervehdyksiä ja semmoinen ainakin yksi muistelojuttu. Niin se oli tosi kiva. Niin käykää purkkaan. Ja ohje kannattaa ottaa talteen, jos joskus haluaa tehdä sen. Tuleekohan siitä, onkohan sitten mahdollista saada sellaista koko versiota? No joo, me ollaan päätetty, että kun me menemme maanantaina töihin, niin palaveeraamme tästä asiasta. Sitä on tosi paljon kysytty, että saisiko sitä koko ohjetta, niin kuin nekin, jotka ei ole. No eihän se, mitäpä se niille kuuluu. Niin, se on speciaal. Mutta joo, kyllähän se on totta, että ehkä kannattaa se niin kuin koota sitten yhdeksi PDF-ksi ainakin niille, jotka on sen kalenterin ostaneet. Mm. Jos ei kerkeä tehdä valmiiksi siihen mennessä, kun se sivu poistuu. Niin. Se on totta. Ja tämähän on kiva ohje tästä. Tätähän voisi tehdä niin kuin... Muillakin väreillä. Niin. No siis tokihan se perusrunkohan löytyy kyllä ihan ilmaisena. Niin löytyy joo. Tämähän on siis villapesuohjelman ensimmäinen suunnittelema huivi. Villapesupinnat. Mutta se villapesupinnat niin on vähän ehkä monimutkaisempi kuin tämä, että siinä on erilaisia pintaneuleita ja sitten siinä on briossia se loppu. Tämä on vähän niin kuin vaan yksinkertaistettu ja uudelleen modattu siitä. Näytetäänkö alkuperäistä? Kun Joo. Mie kaivoin tämän meidän äitin tekemän alkuperäisen villapesupinnat huivin. Eli siinä oli tämmöiset isot tupsut. Vois muuten tehdä tuo. Jos ei tee sukkia, niin mitä Niin. Ihanat värit oli nämä äitin värit. Niin. Mm. Nämähän meni jotenkin silleen, että mehän käytiin värjäämässä nämä itse Louhettaren luolalla. Värjättiin nämä langat Tuulian opastuksessa ja sitten Tuulia teki niistä näitä tarvikepaketteja tai tämmöisiä lankapaketteja. Tämä on 2 väristä briossia, tämä Helma täällä. Helma. Mm. Mutta ainahan ei tarvitse pyörää keksiä uudestaan. Hyviä malleja voi sitten Hyvää vähän modata. pyörää voi käyttää muutkin. Niin. Joo, ja äitihän teki tuosta mallista, mulla on se ollut nyt käytössäkin jossakin, täällä se varmaan roikkuu, niin tuosta niin sitten modasi itse vielä, että se teki pitsinä nuo pinnat. Niin sekin oli aivan ihana pitsiversio. Laitiin sitten vähän itseltä viitseliäisyyttä. Joko laskea sitä pitsiä tai sitten olla välittämättä, että se ei niin välttämättä joka reunassa mene just keskelle. Joo, siitähän on ollut puhetta, että tehdään siitä sekin versio joskus, mutta se on jäänyt puheen tasolle. Niin kuin moni muukin asia. Paljon hyviä suunnitelmia. On. Siis odottamassa aikaa. Jota ei koskaan tule, koska tulee aina uusia suunnitelmia. Niin, uusia ihania suunnitelmia. Joo, olikos meillä muuta valmista, ei vissiin? Ei mulla ainakaan ole. Eikä Eikä mulla.
No entäs sitten keskeeräisiä? Tai se valmista, mulla on päällä tämä Ai niin. Ingals. Muistaakseni tämä oli Ingals. Mulla on nyt on Ingals ja sitten mulla on kesken Iirit ja sitten mulla on kesken Iiristä. Joten I-paitoja. Iitä. Se on kaunis paita. Se on todella On. ihana ja pysynyt todella hyvänä, vaikka sä oot käyttänyt sitä todella paljon mun mielestä. Todella. Tämä Todella. oli siis Aaron. Aran Aaraa. Tai siis DK. Se on sitä Siis. DK Mikä se Meriluoto. lienee? Niin. Aatos. Niin. Juuri niin. Löysin nuo lapastakin. Tuosta tuli vaan mieleen tuosta kuvasta, että löysin ne just eilen. kun kaivelin. Lämmäklapasta. Niin, että oli jäänyt sinne. Aika paljon sulla on siellä kaikkea. Vitsikö pitäisi laittaa itsekin? Mulla on taas jäänyt. Mulla on kans vähän jäänyt nyt. Mun pitää nyt ryhdistäytyä tuon Ravelryn kanssa. Ai mie nyt löydä sitä täällä tuossa. Siinä se. Niin, tämä on Aaron aatosta joo. Meikä muisti kerrankin. Ilta ja jalo värit. Tämä jalo on tämä harmaa ja ilta. Joo. Se on ihana. Minä kadehdin sitä sillä tavalla, että haluaisin itsellenikin. Sä voit tehdä tällä Minä olen aikonut sen monesti tehdä, mutta en ole vielä tehnyt. monestikaan olet tehnyt. Vielä päässyt siihen. Mitä sulla on päällä? Katoppa sieltä sinun raverista, että mitä mulla on päällä. Sulla on päällä Simo. Tämä on Katrin neulomapaita. Se on aivan ihana. Tämä on aivan ihana. Se on oikein juhlapaita. Ja minun pitäisi tehdä itsellekin tuommoinen uusi. Tai siis tehdä itsellekin tuollainen, kun olen tehnyt sinulle. Olen sinulle tehnyt sen. Niin. Se on siis Leeni Hoimelan, minä olen testineulonut sen silloin, sen ohjeen. Ja Rouva Silmusolmun, onko tuo nyt sitten savusauna? On. Silkkimuhar ja sinkku. Tai Tämä on ihana. kumerin. Joo. Se on hieno. Siinä on tuommoinen ihana pitsi, mutta sulla on nyt alla musta, niin se ei niin näy. Niin. Pitsiä ja Nyppy. nyppyjä. Nyppyjä. Ja mulla on päällä tämä paita. Sulla on päällä paita. Tämä on tämmönen vähän roosavärinen paita. Se on hyvä, että sä oot pannut paijan päälle. Niin on, me on nyt Ilman pitänyt tätä tosi paljon. Tämä on siis sitä louhittarenluolan kuutarlankaa. Ja tämä paita on joku oma, varmaan Rairain ehkä silmukoilla, vaan tehty sitä tähän jotakin tämmöistä kuvionyppylää. Tai paljon sinne asti näy, mutta täällä on jotakin tämmöistä. Jotain pintaneuloksia. Joo. Nyt mulla on tullut semmonen, että me haluaisin tehdä tämmöisiä teepaitoja lisää. Mulla on tämä hörselöhame, jota mä rakastan. Niin tämän kanssa on kiva tämmöisiä. Tämä on siis tämmönen tyllihame. Tätä on ihana pitää täällä kotona nyt, kun on leiviuunia varsinkin lämmitetty ja on koko ajan kuuma. Niin tämmönen hörselöhame ja sitten tämmönen teepaita on täydellinen varustus ollut täällä Kutsassa. Kotsavarustus. Kotsavarustus. No niin, kertokaapa sitten mitä te neulotte. No. Niin kuin keskeeräisiä. No, minä neulon tämmöstä Boutique Frillan joulukalenterista tullutta huivia. Tämä on vielä hiukan vaiheessa. Olen hiukan jälkeen jäänyt tämän suhteen. Nyt olen solmussa. Mulla on täällä tämmönen ihastuttava, en mä tiedä näkyy se sinne asti, paita silmukkamerkki. Ihana. Ostin tämän sieltä Svefiltä. Oi, se on suloinen. Siltä pajuidealta. Hyvä, hyvä. Joo.
Mulla on täällä työn alla hihat tähän paitaan, jota minä olen esitellyt ihan 100 miljoonaa kertaa. Ja tämä ei ole edennyt sen viimeisen esittelyn jälkeen, niin tämä saa nyt olla täällä. Tämä on siis Katrin Puukin, tämä lanka ja joku peruspaitalaira. Minä en tätä nyt sen enempää esittele, mutta sitten mulla on kyllä muita keskeneräisiä, No, jotka näytäpäs haluaa muita. ehkä esiintyä. Näytäpäs muita. Mutta mä en tiedä, mistä mä aloittaisinko. Mulla on niin Sulla paljon on niin kaikkea. Niin ihania. Mulla on niin No ihana. se on Tämä nyt on voi ihana. kauhea paikka. Ne on ihan Voi kauhea. kauhea, kun tämä on ihana. Mutta minun on ihan Aivan tuskallista ihana nyt, kun värinen. mulla loppu lanka. No lähdetäänkö käymään? Lähdetäänpä käymään putiik. Tämä on selkäkappale. Herra jestas. Herra jestas. Eli tämä on nyt se Ihana. Ingrid Sveder. Herra jestas. Herra jestas. oikeasti. Ja minä olen vähän ohjeesta poiketen tehnyt tämän siis tämmöisellä ohuemmalla langalla. Eli mulla on tässä sorjaa, jalovillan sorjaa. Ja Mitä me ollaan silkkimuhairia. saatu silloin Johannalta ihanasti testiin. Ensimmäinen yhtiö on tässä menossa ja sitten meillä on vielä toinen täällä. Joo. Onko tässä joku nimi? Valkea on tämä nimi. Aika yllättävä nimi. Hyvin keksitty. Yllättävän Joo. En olisi kyllä heti uskonut. Ja sitten mulla on tässä tosiaan se sama silkkimaari, mikä oli tuossa pipossa. Tästä tulee Kaverina. Aivan kertakaikkisesti. Eli tuo Aquamarinin langilleis. Sulla on täällä pikkupässi. Mulla on siellä ihana tällainen kimalteleva pässi. Joo. Niin tästä tulee semmonen, kun minä ajattelisin, että niin semmoinen käyttöpaita, ettei tule niin kuuma. Että kun tai siis kun minusta on tullut itsestä nyt niin kuuma, niin minä en halua kauan paksuja paitoja käyttää sisällä ainakaan. Joo. Tästä tulee just Niin tästä täydellinen. tulee varmaan sellainen ihan käyttöpaita, luulisin. Näyttäkääpä tuonne noille muillekin sitä, älkääkä vaitele. Itse Itse ihastellaan ihastellaan vaan. tätä. Täällä on siis etukappale. Ei ole vielä yhdistelty heitä. Ja sitten takakappalettakin näytetään, kun se on vähän pitemmä. Ding ding. Ai. Oi. Onko haastavia pintaneuleita? No siis tämä kaksi nuria on kaikista maailman haastavia. Se menee aina pieleen. Tosi haastavaa. On. Ei tässä ole pikkupalmikkoa, mikä menee ihan helposti. Ja toki tämä on petit knits ohje. Niin niissä ehkä vähän joutuu aina tulkitsemaan. Oi oi. Tai siis minä en osaa lukea niitä niin, että montako kertaa pitää mitäkin toistaa. Se on mulle vähän vaikea. Niin. Mutta on siis ihan, joo. Ihan olen pystynyt TVtä katsoessa neulomaan ja teidän kanssa höpötellessä. Mutta tosiaan ainoa ongelma on se, että loppu tuo lanka ja mietin kyllä, että olisi mulla ollut noita erivärisiä muita silkkimahaireja kotona, että olisiko tehnyt semmoisen raidallisen, mutta sitten päätin, että en. Se oli hyvä päätös. Tuo on niin ihana, että sitä ei raskin millään ikään kuin vähän pilaa. Niin. Vähän pilaa. Vähän pilaa. No, siitäkin voi varmaan tullut ihana, mutta tuosta tulee niin ihana. Niin mekin luulen. Näemme siis huomenna putiikille. Kyllä, minä joudun heti aamulla karkaamaan kotoa. Onko teillä kellään muulla sitten mitään neulottaa vai onko minä niin ainoa, jolla on vaan näitä projekteja mieleen? Joo, siis mulla on sitten vaan tämä sama Briossi villatakki nyt. Minä olen tätä laskenut vähän silmukoita eteenpäin ja aloittanut jatkanut. Aloittanut, jatkanut. Minä olen aloittanut yhdet sukat. Koska minulla on akuutti sukkapula. Minulla on tätä jalovillan pikkupässiä tulossa. Ihan perussukat. Mullakin on täällä pikkupässissä pikkupässi. Ai, kultainen pikku. Kultainen pikkupässi.
Tässähän on kaikkia hauskoja värejä. Oi, että sulla tulee nyt kyllä niin hyvä tiukka käsiala. Hyvä tyttö. No en tiedä, onko tiukka. No, Mutta No, no napaa joo, kampaa. langasta niin, Niin. hienosti. niin. Näistä tulee ihanat. Jahka niistä tulee. Jahka ne siitä vähän vielä kasvaa. Voi voi. No kun minä yritän tehdä tässä 12 silmukavälein lisäyksiä, niin sitten me aina neuro eteenpäin liikaa. No niin. Voi No, voi. oliko Katri sulla sitten muuta? No on. Mullahan on, koska mulla on. Tämäkin on, no, tämä on ihan vasta aloittanut. Tänä aamuna, kun tykkäsin tehdä tuota Ingridiä, niin aloitin sitten toisen. Tää on vain lasten koko. Eihän tästä mitään näy, mutta tuo tumman sininen. Sama Ingrid sveteri kuin tuo äskeinenkin, mutta tämä on vain lasten. Oi. Niin tästä nyt on tulossa sille rusinapullalle paita. Kun hänkin oli kovasti paitoja vailla, niin tämä on Sandesgarnin tämmönen tweed. Lanka, missä on vähän kasmiiria, että vähän kyllä mietityttä, että kannattaako tästä tehdä lapselle, mutta toisaalta tämä on nyt ostettu lanka, niin miksipä ei. Niin, Niin. pääsee käyttöön. Niin. Eilisen illan kyllä tutkin, että mistä olisin itselle aloittanut tästä langasta. Niin Ravelryä kovinkin paljon katselin, mutta en nyt löytänyt sitten semmoista sopivaa, niin sitten aloitin tuon. Jotain oli pakko saa aloittaa, koska kohta tulee startiton tammikuun. Pitää olla näitä aloituksia, että voi sitten neuloa. Ettei sitten harmittele. Niin. Totta. Joo. Mie olen neulonut loppuun yhden sukan. Tuleeko se yksijalkaiselle vai tuleeko sille toinen? Ei, kyllä tää on siksi keskeneräinen, että täältä puuttuu kaveri vielä, mutta tämä on siis siitä Regian Premium Merino Jakki Color langasta. Onpa sillä pitkä nimi. Se on kyllä saanut pitkän nimen. Ja tein tämmöisen lyhytvartisen, tää nyt varmaan menee hetkeksi tuonne kaupalle malliksi, kun meillä jonkun verran vielä on tätä lankaa, että tää ei hirveästi ole. Ja sitten tästä tulee tuolle mun miehelle sukat, kun saan sen toisenkin valmiiksi, kun hän tykkää tällaisista lyhytvartisista. Käyttää vaan täällä kotona. Niin. Tätä ei ole kasteltu eikä mitään. Tässä on tämmönen tiimalasikantapää, mikä on täältä alapuolelta sileä, niin kuin jalkapohja näin. Ja sitten tämä kantalappu on tämmönen joustinneuleinen. Joo, tuota voisi kyllä kokeilla itsellekin, että vähän tulisi niinku tavallaan nopeammin se kanta. Niin, tää on kiva kantapää minusta tehdä. Mutta sitten näin tämä ei kyllä tähän oikein, että tämä pitää nyt varmaan kastella. Ja jalkaan tämä minusta istuu hyvin, mutta tässähän tämä näyttää tämmöiseltä ruttulejalta. Rumaa ruttusukkaa. Täytyy kastella ja blokata se. Ja aloittaa toinen. Toista ei ole edes aloitettu. Tämä vasta valmistuu tässä joku hetki. Sitten. Oliko sinulla muuta? Ei ole. Oliko Katri? No minulla on tämä hieman edennyt tämä Polaris. Tämäkin on hieman hankala malli esiintymään, mutta kokeillaan saada hänet täältä. Oi! Oi. Vau! Kattokaa nyt tuolta. Se Elikkä on tässä on tähti. niin, Se on tähti. leveys on niinku tämä, mikä tässä nyt on korkeutena. Niin se, tämän levyinen tästä tulee. Ja Niin sitten täällä on. pituutta. Pituutta lähtee Niin. tulemaan. Ja nämä on siitä adventtikalenterista niin kuin suurin osa näistä langoista. Se on hieno. On se. Sitten
siihen tulee vielä tällaista. Oi. Tämäkin oli adventtikalenterissa ja tämä. Niin mikä on No, adventtikalenteri? mulla oli se Lankafarmin adventtikalenteri. Niinhän se. Tämä ja sitten täällä on vielä tämmönen, mikä oli tämmönen ylimääräinen harmaa, mutta katsotaan, jos tätä ei tarvitse tähän, niin en laita. Niin, sille on muuta. Säästän itselleni. Mutta tästä on tosiaan tulossa niin kuin lapsen peitto. Tai sellainen jalkapeittoasia. Mm. Se on Hieno. On. Mukavan värikästä, mutta vähän tämä on tällainen rempula. haastava. Rempula niin kuin Niin. esiteltäväksi. Vähän joutuu aina miettimään, että missä on menossa ja mihin tehdään seuraavat. Siinä on kyllä onneksi hyvät ohjeet ja tulostin sieltä semmoisen kaavion, mihin aina merkkaan, että minkä on tehnyt ja näen, että missä on menossa. Se on ihan hyvä. Se on hyvä ratkaisu. On. Aina kannattaa vähän laittaa muistiin. Kyllä todellakin. Sitten minä olen neulonut vielä näitä yksiä sukkia tosi paljon. Hei. Mä olin luonut näihin silmukat ja sitten me on nyt neulonut näin paljon. No, se on paljon enemmän kuin nämä. Me on jo pitkällä. Hyvää vauhtia menossa. Nämä on siitä Aaran frillaväristä. Ei näy siinä kyllä oikein mitään. Tää on tämmönen sinisen, eikö vihreän, keltaisen, pikkusen vaalean, jonka ostin silloin, kun Jonna oli täällä ja oli värjännyt tämän frillaväriin ja sitten loin silmukat ja sitten se oli unohtunut tuonne pussin pohjalle ja nyt sitten yhtenä hetkenä sitä ajattelin jatkaa ja ei se vielä kovin paljon edennyt, mutta nämä nyt pääsee ehkä seuraavaksi semmoiseksi, kun pitää äkkiä napata jotakin mukaan, ei näköjään lähde pyörimään millään. Mutta ei näistä sen enempää. Joo, mullakin on muista juuri tarkoitus saada sellaiset aivottomat joka paikan neuleet. Niin. Neulomaan tuolla Sitä tarvii autossa olla. tai autollessa. Mutta näissä on tosiaankin niin silmukat luotu ensimmäiseen sukkaan ja toinen tulee sitten vielä erikseen. Tämä oli tämmöistä Siisteet ne No kun mie menisin tehdä nämä sille meidän 15-vuotiaalle, jonka sukan koko on 45, niin mie en osaa tehdä varmaan toisinpäin. Mutta en miten osaanko mie tehdä näinkään päin. Niin, se on vähän. Mutta tietenkin jos tekisi tuon tiimallisen kantapään, niin sitten se voisi onnistuakin tehdä varpaista varten paremmin. Niin, sitten se saisit käytettyä sen koko kerään. Totta. Miepä puraan tämän alun. Silmukat, jotka nyt sitten lähtee seuraavaksi. Mie nämä 60 silmukkaa tästä nyt puraan. Kiitos vaan. Mutta katsotaanpa sitten mitä näistä tulee. Joo, katsoppa nyt mies solmiin noin ihan täällä. Kato. Mitä minä nyt menin tekemään? Pyörittää. Sulla on se siellä väliin. Niin. Itses ihan solmuun. Pussiin itseni. Pannaanpa tämä nyt pussiin, niin lakkaa sotkumasta. Semmosia neuleita. Oliko Katrilla vielä jotain aloiteksi? Ei mulla nyt tainnut olla muita enää. No yhdet sukat on täällä. Yhdet toisetkin sukat. Tällaiset. Oikeat sukat. Minulla on täällä myös mallitilkku, jonka olen tehnyt tuon. Hyvä tyttö. Pisteitä ropisee. Niin. Täälläkin on siis vain yhdet tällaiset. Että näihin on kärjet tehty, että näitäkin voi sitten neuloa aina silloin, kun voi neuloa. Niin ihan, siis tämä on Ai. tämmönen kirjava ja nämä tulee nyt sitten ihan
ihan niin kuin eri väriset, kun aloitin toisesta päästä, niin ajattelin sitten, että teen jonkun yksivärisen kantapään näihin, että ne tulee kuitenkin niin kuin näyttää samalta sitten enemmän samalta. Parilta. Tämmönen hot socks. Ei tämä Ihan näy. väri. Ja ostin portissa tämän sieltä Heidin kirppisvarastosta. Hyvä, hyvä. Mie vissiin on tässä välissä neulonnut sen yhden letkeät lampaat lapaset. Yhden lapasen, mutta se on tuolla kaupalla, että sitä mulla ei ole nyt näyttää. Meillä tuli näitä idänkehräämö helmiäinen lankoja myyntiin nyt tuonne, niin niistä fingering-vahvusista on siihen lapaseen tarvikepaketit ja siihen mallinneuloin. Ja se oli niin ihanaa neulottavaa. Se on ihanan tuntuinen kyllä se. Ja otin nyt sitten nämä DK, että aion sillä samalla ohjeella tehdä sitä tästä DKsta, niin saan sitten tuommoiset, jotka heitettiin tuonne pessään, niin sen lapaset, sellaiset isommat lapaset tästä. Tämä helmiäinen DK on kyllä siis kerta kaikkiaan minusta aivan ihanaa lankaa. Mulla on tästä lapaset. Mä oon ostanut ne silloin, kun Anniina oli tuolla kädentaitomessuilla siinä yrityslaboratoriossa. Muistaakseni seuraavana vuonna, milloin minä olin, niin Anniina oli sitten silloin uutena yrittäjänä ja minä ostin silloin ne ja tein Lapaset ostit vai Lapaset. langat? Sitten lapas. Ostin langat ja neuloin lapaset. Muistaakseni siitä Kalevala-kirjan. Oliko siinä lapaset? Mitkä lapaset ne oikein oli? Jotkut lapaset, minä käytän niitä aina. Minusta ne on aivan ihanat. Minä rakastan niitä, niin minä ajattelin tehdä nyt sitten lampaksista semmoiset lapaset. Joo. Sitten En onkin ole vähän vielä semmoiset kerännyt paksummat lapaset, niin kuin Niin. pessään menneet tai ne justiinsa. Semmoiset kunnon, että sinne voi vaikka toiset laittaa alle tai kinttaa tai niin kuin, että sitten ulkoillessa. Joo, niin pitää alkaa sitten tekemään Se ei tarvii semmoisia kovasti, koska me on nytkin 3. päivää, että me en olisi käynyt. Niin. Sitä miekin mietin tässä, että mihin niitä sitten oikeasti tarvii kauheita määriä lapasia. Jos on niin kylmä, että pitää olla paksut lapaset, niin ei pysty olemaan ulkona, kun henki salpaantuu. Se on totta. Mie kyllä käytän noita ihan autoa ajaessa, niitä lapasia. Niin. Ne on helpot panna kätteen, kun ne on semmoiset isot. Mm. Ja yleensä lämmitään auton, niin sitten ne on niin lämmin rattiket. Ei tarvi siihenkään lapasia. Mutta johonkin vois ne Joskus silti olla. vois ne olla Vaikka panna silti. roikkumaan siihen tuulikaappiin. Niin, Niin, koristeeksi. hienosti Niin. esille. Minä olen nyt käyttänyt, minä olen tehnyt joskus jostakin Letlopin jämistä ja huovuttanut ne lapaset, niin minä olen käyttänyt niitä nyt. Ne on kyllä vähän semmoiset, ei kauhean mukavat kädessä, kun ne on vähän semmoiset karheat ja vähän pistelevät, mutta ne on ihan lämpimät. Ai. Joo, minä olen tehnyt ne kuplalapaset joskus, niin ne ja sitten mulla on 2 vissiin niitä villapesulapasia. Ne on kaikki semmosia ohuita. Ja sitten yhdet semmoset, onkohan ne äiti tehnyt sitten vai mummo? Semmoset tuplalapaset, missä on sisälapainenkin. Mutta ei oikein raski käyttää niitä. Niin. Mulla on sinistä perillä oli semmoset punaiset samalla. Tai semmoset valkoiset, missä oli punaisella kirjailuja sulla ja mulla on sinisellä. Niin. Oi. Oi, meitä onnellisia. Joo, no onko teillä sitten suunnitelmia? No joo, minä olen kauheasti lavannut noita tai siis sitä. Se on minun uusin, minä ostin sen nyt vasta kun se ilmestyi. Tämä on ihanan kaunis kirja. Leeni Hoimelan.
Ja minusta siinä oli kyllä ihan, se on siis se, minkä minä haluaisin tehdä. Se onkin tuossa kansikuvassa. Niin. Mutta minä en ole nyt sitten vielä katsonut, että olisiko mulla siihen lankoja. Tai siis senhän se vissiin ohjeen mukaan voi tehdä tai siitä kasmirlangasta. Siitä mitä me silloin ostettiin kerran sieltä Snurresta, ostit sieltä. Se tehtiin ne pipot. Mulla on tekemättä. Me tehtiin silloin Teijalle silloin se pipo, eikö nyt tehtiinkin? Joo. Me oltiin siellä Helsingissä, mitäs nämä nyt sitten on, Käly, heidän tykönä yötä. Joo. Niin tehtiin sitten kiitokseksi se pipo sinne. Ja minä olen tehnyt itselle kyllä sen sinisen, mutta sitten minä löysin sitä harmaata lankaa nyt eilen kun kaivoin. Mulla oli sitä pari siellä. Se oli vähän semmoista kalliimpaa. Niin, oliko tämä siis tehty siitä langasta? Siinä on musta samanlainen siinä kirjassa, niin se musta on tehty. Ai jaa. Joo, mulla on sitä harmaata, mutta vaan sen pipoon verran. Ja sekin on ihan näköinen. Niin, tuokin. On. Tässä on ihania tämmöisiä yleellisen näköisiä. Mutta sitten minua vähän harmitti, kun just vissiin seuraavana päivänä, kun minä sain tuon kirjan, niin sitten Leini Hoimela oli julkaissut yksittäisen ohjeen Ravelry, missä oli V-bändiä. Ja se olisi niin kuin ollut sitten ehkä semmoinen se mallinen, minkä minä haluan, mutta minä nyt halunnut sitten ostaa vielä erikseen jotakin ohjetta, kun minä olin just ostanut tuon kirjan. No niin. Mutta se oli samantapaista tuommoista palmikkoa kuin siinäkin. No mie just, että onko se vähän niin kuin tämä sama, mutta tää on villata. Ei, senhän voisi tehdä Paista siitä. tuosta yhteen. Niin kuin miekinhän tein siitä Leenin villatakista, siitä aina villatakista, niin paija. Joo, aivan totta. No niin. No. Kylläpä kannatti taas ääneen sanoa, niin ne ongelmat katoaa. Tämä on kyllä kaunis malli kanssa. Tämä on varmaan just sen verran kuitenkin, että tässä ei ole ihan koko ajan ja ristiin noita palmikkoja, että tuon jopa meikä pystyisi ehkä handlaamaan. Niin sillä pienellä kerroslaskurilla saa se hoidettua. Niin. Joo, no niin. Äkkiä vielä ehtii tänä vuonna aloittaa senkin. Sitten en aio tammikuussa aloitella mitään. Onko sulla langat siihen? Siis sitä kasmiria? Ei mulla ole sitä kasmiria, mutta on mulla siis jotain muuta. Onko sulla jotakin varastossa Onkohan lankoja? sitä enää olemassakaan sitä lankaa? Oi, tämäkin On, kaunis. sitä varmaan. Joo, se on just se, eikö se ole just se? Just se. Onko se? On. Eli se on se Rene. Serene. No missä sinä näet tässä mustan sereneen? Tuossa. Siinä. No siitä häimättää näin. Ei mustasta oikein näe kyllä kuvissakaan mitään. Mutta se oli muistaakseni sitä samaa lankaa. Ja sitä Snurrasta ainakin tilaamalla. Niin justiin. Sitä me just, että tässä onko sitä enää olemassa. Ei ainahan ne joskus loppuu ne lankojen valmistukset. Niin, sitähän me on pelännyt, että lanka loppuu maailmasta. Ja Niin, siis yrittänyt sitä sitten yrittänyt hamstrata. ostaa. Hamstrata. Halolapaset. Täälläkin on näitä pipoja. tosi kauniita neuleita. Oh. Mulla haluttaisiin nyt jotakin pintaneuletta alkaa opettelemaan, kun minä en ole kauheasti semmoista tehnyt. Mutta minä en tiedä, uskallanko me tuommoista, joka on kokonaan jotakin pintaneuletta. Ainahan se sitten voi lopettaa, jos tuntuu. Niin, jättää keskeneräiseksi odottelemaan aikaa parempaa. Niin vaan sen pintaneuleen tekemiseen. Sulla oli toinenkin joku. No mulla on toinenkin täällä, mitä minä olen sitten kanssa selannut. Tämä oli tämä Laineen Pohjolan neuleet. Sitten minä olen sitä Hilda-paitaa miettinyt moneen kertaan ja melkein aloittanut, mutta en ole kuitenkaan jaksanut kakuttaa lankoja. Mulla olisi tuossa langatkin kakutettuna. Aloittamista vaille. Niin. Mulla ei ollut itse asiassa, kun minä mensin sitä vuonnasta, niin mulla ei ole niin kuin yhtä väriä tarpeeksi. Se on se Hilda. Tämä on samantapainen kuin se, minkä minä olen tehnyt sen. Se Jouseppi. Niin. Niin onkin. Tai siis
ei tämä nyt ole samantapainen, mutta jotakin Tulee samaakin mieleen, tässä on. Eli tämmönen on se, mitä nämä 222 aikoo alkaa tekemään. Tuo voisi olla kuitenkin silleen mukava, kun siinä on aina välillä sitä silää ja sitten on kuitenkin taas vähän kirjoneulotta, niin että siinä ei ole kumpaakin koko ajan. Niin. Ei ole tylsää, mutta ei ole liian haastavaa. Totta, ja sitten tässähän ei ole välttämättä pakko tehdä tänne alas asti näitä, jos ei halua, että voi tehdä vaikka vaan tuo 1 tai 2 Niin. noita raitaa, jos alkaa tuntua, että alkaa riitteleen tämä kerjoneule. On kyllä kiva paita, Hilda-paita. Tässä oli hassua se, että minä olin tekemässä tuota ohjetta tuohon briossitakkiin nimellä Hilda-takki, mutta nyt sitten nämä alkoi puhumaan Hildan Mutta tekemisestä. sun lisätä siihen sitten varmaan se Hilda-Maria, niin sitten se on ihan eri asia. Niin. Mutta tää on tämmöistä juuri, että näin sitä voi sattua. Tässäkin on kyllä moneja kivoja vaatteita. On. Minä ostin sen, minä en muista, että puhuttiinko me viime jaksossa, mutta minä ostin sen Kutovankikaan uuden kirjan sieltä Tampereen messuilta ja siinäkin oli muutamia malleja, mitä haluaisin alkaa tekemään, mutta tämäkin on kivan näköinen. Niin onkin. Mikä lanka siinä oli? Villalanka. Villalanka. Hillesvågin sollankaa. Mm-hmm. Ei taida löytyä joka kaupasta. Onko se Ainakaan marketista. jotakin? Emme osaa edes lukea näitä nimiä täältä. Se oli jotakin lankaa siis. Eikö se oli jo eri paita? Sitä, Tämä on vähän semmoista nostalginen mieltä paita jo. kyllä. Joo. Tulee joku 90-luku vai 80-luku vai mikä liian luku mieleen. Joku eri vuosituhat. Niin. Joo, semmosia suunnitelmia siis, että ei ole saattu paljon sanoa mitään. Ei. Ei. Joo, ei mullakaan muuta suunnitelmaa ole kuin purkaa tuo, mitä on neulonut ja yrittää joskus saada se uudelleen neulottua. Onhan tässä vielä monta tuntia tätä sun lomaa jäljellä. On. Todellakin. Joo. Sitten me on tilannut Annilta yhdet paitalangat. Niin niitä varmastikin sitten aion neuloa. Ai mitä väristä? Jotain semmoista pinkin fuksian punaista. Mitä paitasta? Ei ole tietoa siitä vielä. Mitä Haluttaisiin mitä semmoista paksuutta? oikein väriä. Fingering uutta lankapohjaa, mitä tulee tässä piakkoin varmaan myyntiin, niin Merino sukkalankaa. Semmoista oikein hyvää kierteistä, aivan ihanan tuntosta lankaa, niin sitä heti sitten sanoin, että teepäs minulle kiltti ystävä tästä paitalangat. Ja hän lupasi tehdä. Olipas hän kiintilä. Oli. Niin sitten minä siitä mietin, että minkälaista paitaa siitä sitten haluttaisiin tehdä. Siitä voisi tietenkin neuloa vaikka tuon villattareenkin toisen tai jonkun muun semmoisen ohuen merinopaidan. Niin sille on tarvetta. Joo, ne olisi nyt varmaan just semmoisia kaikista parhaita. Niitä on vaan kaikista innoittavin neuloa. Niin. Koska vaan neuloa, kun tuossa on puikoilla jotakin. Niin, nopsasti valmista. Mutta sitten pitäisi vaan aina muistaa, että mikäpä se hoppu tässä on. No sepä juuri. Sepä se juuri.
No tulevia tapahtumiahan meillä nyt on ihanasti tiedossa. Meillä on ensinnäkin Villapesuohjelman synttärit. Oliko se 17. päivä perjantaina tuolla putiikilla? Mm. Ei olla vielä sitäkään niin sen enempää keretty suunnitella, että mitä silloin tapahtuu. Tai jotakin tapahtuu, neuleiltaa ainakin. Ai se on perjantai. Niin. Katoppa omasta kalenterista, se oot kyllä sen sinne vahvistanut, että sopii. Niin. Niin, katoppa sieltä. Eipä Jäi te- katoin, että mitä minun kalenteri sanoo. Ei se sano mitään, se sanoo lauantaille, että on syntymäpäivä. Onko se siis 8, vai oliko se sitten lauantai, kun mulla ei nyt ole tuota kalenteria. Lauantai on 18 ja sun... Eikö se oli lauantai? Niinhän se taisi olla. Se on sinun syntymäpäivä. Se on minun syntymä. Joo, 18. päivä se lukee. No se on. Eli lauantaina 18. päivä tammikuuta vietetään Villapesuohjelman 8-vuotispäivää. Eikö 7 vasta? 7-vuotispäivä. Hyvin mennyt. Alkaa se 8. vuosi siinä. Hyvin mennyt tämä asia. Mm. Ihan Ja- putkeen. Sinne on siis kaikki tervetulleita. Kauppa on auki ja neulotaan ja varmaan jotakin semmoista keksitään, mutta kannattaa tilata uutiskirja Boutique Frillan verkkosivuilta, niin sitten voi saada tietoa tästä, kunhan me keskustelemme. Kunhan me tiedämme. Kunhan tietoa me itse tulee. tiedämme. Ja sitten meillä on myöskin tulossa portti. Mm. Neuleleiri. Siinä tammi-helmikuun vaihteessa. Ja se on aivan älyttömän ihanaa. On sitä kyllä odottaa jo kovasti. Niinpä. Mutta se on nyt tällä hetkellä loppuun myyty. Tällä hetkellä. Tällä hetkellä loppuun myyty. On tosi ihana päästä taas sitten pitemmäksi jaksoksi neulomaan rauhassa hyvien ihmisten keskuuteen. Kyllä. Hyvien. Hyvien ihmisten. Ei ole pahoja ihmisiä ollenkaan siellä. Ei, siellä on vain hyviä ihmisiä ja hyvää aikaa. Ja sitten meillä on helmikuussa Frillan 1-vuotispäivä, ystävänpäivänä. Mutta oliko se sitten, sattuko se ystävänpäivälle sitten se lauantai? Eikö se on perjantai? Ja se on perjantai. Ollaanko me sovittu se perjantaille? No mulla ainakin lukee täällä perjantaille se. No niin. Mutta en tiedä, onko teillä joku Joo, eri täällä lukee täällä kalenterissa. Joo, eli se on ihan perjantai. oikeana päivänä, ystävänpäivänä sitten taas tapahtuu jotain Frillassa. Ja siitä kuulette sitten myöhemmin. Eli meillä on nyt parin viikon välein jotakin happeningia tässä suunnitteilla. Mm. Ja tosiaan se Lapland-hotelli, missä on ne upeat kylpyammeet, niin on siinä ihan meidän vieressä. Että kannattaa suletunut tulla kauempaakin. Onko se suletuna? Se on suletunut vähäksi aikaa. Äläkä sinne sitten menkää remontti. sitten siihen S-hotelliin, sekin on ihan lähellä. Eikä Radissonista Eikä Radissonkaan kaukana ole. Ei, Sekin on S-hotelli. kaikkikin on niin lähellä, että aivan mahdotonta. Mahdottoman lähellä. Niin, että Minä näin siellä Radissonissa yhtä meidän neulöystävääkin aamupalalla. Näit. Näin. Mullakin oli sinne tullut. Oli Olimme saman riisipuuropadan äärellä siellä. oikeasti. Oho. Miten hyvä sattuu. Eikö ollutkin? Minä katsoin ensin, että oi mikä neule, mutta sitten minä katsoin, että ai se onkin Ai mikä neuloja. Ihanaa. Joo, se on kyllä hauskaa. Mervikin soitti juuri, että ei ole todellista. Arvaa ketä minä näin. Niin. Elinaa Mäkkärillä. Niin, Tornion Mäkkärille satuttiin Mervin kanssa yhtä aikaa. Joo, Mervi, minä sanoinkin, että no minä en olisi kyllä ikinä Mervi uskonut, että sinua näkee Mäkkärillä. No, minä olin toista kertaa elämässä siellä. Ihan siis päntiönään. Niin. Niin.
Ja sitten sekin sanoi, että ei ole kyllä totta, miten samannäköiseksi se Elina on mennyt. Ei se ennen ollut. Niin, Ja Niin. nyt se oli taas. Se on alkanut se. aikuiseksi. Niin. vanhentunut. Vanhaksi naisen. Muuttuu Menee vanhan ohi. naisen näköiseksi. Menee ohi kohta meidän. Niin, Hirveetä. Oikealta ohi. helvetä. Hauskaa se on. Mutta onko meillä sitten tässä kaikki asiat vai oliko meillä jotakin muita asioita? Meillä ei ole ainakaan tänne Meillä on kukaan puntari kirjoittanut. tässä, miksi meillä on punnittu Olen mie mitään? punninut piponi ja sukkani. Sukat, niin. Punnitaanko minunkin sukat? Punnit. Ollaan punnita Ollaan teidän. punnita teidän nyt. Nyt. 53 grammaa painaa nämä minun joulusukkani, eli minä hyvin saisin tästä vielä toiset sukat, ja jos tekisin siihen vaikka kantapäät tai raitoja, niin saisin vaikka pitkävartisen. Niin. Mm. Minulla painoi, oliko 54 euroa. Voit neulaa mulle semmoset sukat, kun mulla on kauhean sukkapuutelo. Puutelo. Minä en kyllä Kiitos. sulle neulo, mutta itse voit neuloa, jos haluat. No hyvä. Eikö minä ajattelin, että tästä tulisi kyllä ihanat sukat myös pikkuniksulle. No tulisi. No niin, ja Niksun tulisi. piksullekin. Niksun piksulle. Siitä Niksun tulisi piksu. 2 sukat. Kyllä Niksuhan hukkuu niin sukkiin. Koko Koko vartalosukat tulee niksu. Sukkahousut. Tamar. Sille pitäisi tehdä säärystimet oikeastaan, kun minä ostin sille kannatin paikallista yrittäjää ja käsityöalan yrittäjää ja ostin sille semmoisen täällä meillä Kiimingissä ommellun turvaistuin viitan. Semmoiset on nykyään muotia, minä en tiennyt semmoisesta olemassaolosta. Siinä oli ihanaa pehmeä fliisi ja sisuus ja paksua ihanaa villakangasta päällinen. Ja oikein hyvin toimiva semmoinen iso muovinen vetoketju, niin kuin, että se ei tuntunut yhtään, että se on niin kuin hankalaa laittaa, harvinaisen niin kuin ihanasti meni kiinni. Ja se jotenkin, siis en minä tiedä edes miten se tulee, mutta se kun vauvaa, tuommoista pientähän ei saisi pistää toppapuvussa siihen istuimeen. Eihän ennen vanhaa ole tiedettykään tämmöisestä, mutta nykyään Tietää ihan eri lailla. niin sitten se tulee niin kuin se viitta silleen, että vissiin siitä tulee sitten jotenkin ne turvat. En tiedä miten se tulee. Pannaan se viitta niin kuin sinne istuimen taakse. Se kangasosa sinne yli. Siitä istuimesta. Niin ja siellä sisällä vaan sitten se lapsi niin kuin pannaan niihin turvat. Niin. Joo. Niin se ja vissiin siinä oli jotenkin niin kuin meni. kuitenkin käen paikat sitten, että se saa käet sieltä ulos. Ja sitten se suojaa sitä näin siellä autossa ja sitten olisi hyvä tehdä säärystimet, niin sitten niin kuin. Niinpä. Joo, kyllä Niin. mulla siis, minullahan nyt ei ole kuin 5 vuotta edellisestä vauvasta, niin. Siis semmoinen kaukolopussi kyllä oli, mutta sitten turvaistuin. Kaukolopussi on ollut jo minun vauvoilla. Niin, minun Josta on jo. aikaisemmilla vauvoilla ei ole ollut, Ei mutta ole ollut. Minun 16-vuotiaalla vauvalla on jo ollut. joo, mutta turvaistuin. Tämä oli sitten uutta. Niin. Ja se oli kyllä siis todella laadukas ja ihanan tuntunut. Toivottavasti nyt tulee sitten käyttöön. Ja kyllähän meille nyt on sitten jatkoakin tulossa, että sitten ehkä pääsee toisellekin vauvalle käyttöön. Tekemään säärystimet toisellekin vauvalle. Toisellekin vauvalle. Joo, kevät vauvaa on meille nyt odotettavissa sitten. Ei minulle, mutta minun tyttärelle. Aina helpompi. Se on ihanaa. Joo, se on oikein ihanaa. Semmoista. Onko teillä uuden vuoden suunnitelmia? Siis ne ei ole suunnitelmia kova, ei muuten vaan Vai juhlasuunnitelmia? Meillähän on niitä suunnitelmia, kun siis tiedättekö te, että kun, mikä se oli, mitä piti näyttää, että tuli ilotulitus? 2 peukkua. Näinkö tekee? Ei se varmaan ota nyt, kun se kuvaa. Ehkä ei. Ehkä ei. Mutta nämä iPhoneit siis tekee, jos sä oot vaikka Zoomissa ja sieltä teet näin.
niin se alkaa tekemään ilotulituksia. Ja kun me astmaatikot ei kestetä katsoa ilotulituksia ulkona, kun se menee hirveästi henkeä, niin me voidaan olla Zoomissa ja tehdä koko ajan näin ja katsoa ilotulitusta. Jee! Ihan mahtavaa. Odotetaan eka kertaa elämässä uutta vuotta. Joo, minä vähän jännittää, että miten se uusi vuosi, miten meidän koira, jolla on ensimmäinen uusi vuosi, niin miten hän reagoi. Mä kyllä luulen, että hän ei välttämättä reagoi mitenkään, mutta No ei sitä koskaan tiedä. Eihän piksikään reagoi. Ei. Eikä meilläkään tiukku. Ja sitten me olemme ilmeisesti niin, että meillä on vain 2 lasta kotona, niin me olemme hämillämme tästä asiasta. Oho. Vaan katsotte ruutua ja näytätte peukkuja. Niin. Ja sitten välillä näin, kun sekin tuli sinne se alapeukku, sydämiä. Ja... Kauhean käteviä nämä nykyajan laitteet. Mitäs Elina on suunnitellut? Ei ole suunnitelmia, koska on koira, niin on oltava koiran kanssa. Ehkä kotona. Ei meidänkään koira kyllä viime vuonna paukuista kauheasti perustanut, tai siis ei ollenkaan perustanut, mutta ei sitä silti uskalla jättää yksin, kun ei koskaan tiedä. Tuossa yhtäkkiä alkaa perustamaan. Niin. Niinpä. Joo. Meillähän oli niitä, siis tähän nyt sanottakoon, että mullakaan ei ole tosiaan muuta suunnitelmaa, kun katsoo niitä peukkuja täällä, eikö ilotulituksia. Mutta niitä sarjojahan me tässä keskusteltiin, että minäkin voin alkaa katsomaan sellaista sarjaa, jossa oli tuhansia jaksoja, jonka nimi oli La Promessako. La Promessa. Olen ottanut kuvakaappauksen siitä kuvasta, nimestä. Se on hirveän haastavaa, koska se on ulkomaankielinen. Niin joo, sitä pitää katsoa sitä koko ajan. Tai siis se on espanjaa. Englantiahan sujuvasti kuuntelee, mutta se ei tarvitse tietää niin ihan joka juonen käännettä. Niin. Se oli siis sinne jonnekin vanhoihin aikoihin kartano-juttuihin. Niin se oli vissiin Areenassa. Joo. Sitä ajattelisin, että voisin alkaa katsoa vaikkakin, että en tiedä, että jos tuo minun mieheni on yhtä aikaa tässä telkkarin äärellä, niin hän tuskin siitä kovin innostuu. Eihän sitä tiedä. Eihän sitä tiedä. Hän voi yllättää. Onko se niin kuin samantapainen kuin se... Mä en tiedä, en ole katsonut. Mie tiedän. Se on tää La Promesa. En miekään sitä katsonut, mutta mikä se on se toinen? Downton. Niin. Joo. Onko se samantapainen? Näytti ainakin niin kuin kun katsoi niitä kuvia. Niin... Minä en ole vielä aloittanutkaan sitä. Eilen vasta kuulin sellaisesta. Nythän mietään tätä liian pitkälle. Nyt meni liian pitkälle. Noniin. Joo, meilläkin siis kuitenkin Tuomo yllätti minut, että me katsottiin jotakin ihme jotain ihan hömpänpömppää. Hömpänpömppää. Leffoja, siis jotain joululeffoja. Minä oon kattonut Miekään en viittynyt sitten katsoa, kun ne oli niin lässyjä ja niin arvattavia. Että... Joo. Minä olen katsonut 2 jouluelokuvaa yksin, kun tuo minun Petrini on tuolla korjannut autoja, niin minä olen täällä saanut rauhassa neuloa päin persettä ja sitten katsoa jouluelokuvia. Ehkä ei olisi kannattanut katsoa. Nyt saan sitten 2 päivää purkaa. Mutta on sulla ollut mukavaa kuitenkin. On ollut. Ihanaa. Että on ihanaa joskus vaan olla ja neuloa. Ihanaa lankaa, että onhan se siinä mielessä nyt saa niin kuin 2 kertaan tuon ihanan langan neuloa. Niin. Joo, mutta minä tosiaan meinaan pitää sen startittoman tammikuun tai ainakin kovasti aion tehdä niin. Keskeneräisiä käsitellä joko valmiiksi tai purkaa, että saisin kuitenkin niitä puikkoja sieltä vapaaksi ja pois.
mielestä ja silmistä ja häiritsemästä elämää. Kiinnostaako teitä pitää semmoista jaksoa, että otetaan kaikki keskeeräiset ja esitellään niitä ja päätetään, että mitä niille tehdään? Sehän on muotia. Minä en ainakaan jaksa. Ainakaan jaksa katsoa. Minä en ainakaan jaksa kaivaa ja esitellä kaikkia minun Kaikkia keskeeräisiä, koska keskeeräisiä. se jakso kestäisi 7 tuntia. Eikä niitä kukaan jaksa Ei katsoa. kukaan jaksa katsoa semmoista jaksoa. Mulla ei ehkä ihan niin paljon ole keskeeräisiä, mutta hyvällä alulla miekin alan olla siinä. Kaikki puikot käytössä. Mulla on ehkä vähän puikkojakin vielä, mutta ne alkaa kaikki olla käytössä. Ai jaa, mulla puuttuu täältä. Kyllä minä ajattelin, että kyllä me varmaan jotakin pätkää kuvaan siinä, kun minä niitä katson tai ainakin otan valokuvan niistä. mutta ei sitä jaksoaineista ole minun mielestä. Joo, ei me ehkä kerätäkään edes. Hei, tämähän me mennäsi unohtaa. Mä sain tuolta Jonnalta, Jonna Jolkinilta, Nurja Jonnalta, Ilon Jonnalta, Aaran Jonnalta. Olipas. Kaikilta niiltä. Kaikilta Jonnilta. Tämä Rakkalla riite. Jonnalla on monta nimeä. Minä olen nämä riitesukat kerran neulonut vaaleanpunaisesta ihanasta langasta ja nyt sain sitten, hän on tehnyt tällaisen suomenkielisen ohjeen, tai siis tämä ohjehan on ollut, mutta nyt tästä on tehty tällainen painettu versio. Ja ajattelin, että haluttaisiin tehdä juurikin jostakin tämmöisestä sinistä lankaa mulla ei varmaan ole, mutta mulla saattaisi olla semmoinen ihana vihreä, säpäkkävihreä. Niitä vanhoja Louhittaren luolan Väinämöisiä, niin näitä haluttaisiin alkaa kans neuloon. Näistähän on yhteisneulonta, onko jo mennyt vai on ollut ainakin käynnissä? En ole kartalla tässä asiassa. Olen kuullut, että on, mutta en Kaunis. muista aikaa yllättäen. Joo, en minäkään muista. Tämän on mielestäni, muistelisin, että tuo Lankavimman Sandra taittanut tämän ohjeen näin kauniiksi vihkoksi. Se on kyllä ihan näköinen. Tosi kaunis. Minä kyllä tykkään itse, että nämä on tälleen nämä ohjeet, että voi tänne sitten just merkitä, että mitä kokoa aloitit, koska minä en koskaan muista sitä sitten enää. Niin. Ja No semmosia voi sitä tänne sovellukseen. No minun pitäisi se vissiin ottaa sitten. Mullakin on täällä näin hienoja merkintöjä. Ihan itse olen tehnyt. Oi sydämellä. Niin. Melkeinpä. Melkein sydän. Ai siis pysyykö se sitten siinä se sinun hieno merkintä? Pysyy. vielä Mutta en tiedä, päässyt että onko noin tämä se pitkälle. maksullinen ominaisuus vai maksuton kappale. Mutta mulla ainakin on. Mulla on maksuton kappale, mutta mie en ole kyllä tiedä, että voiko siihen Minä merkitä. tykkään tästä ihan kauheasti. Tykkäätkö? Ja minä olen ajatellut, että Ihan kato, minä nyt alan etsimään, että miten minä voisin etsiä sen valmiiksi, mutta en minä voi, kun tuo puhelin on tuolla. Eli se oli sen Knit Company. Ilmainen Joo. ja maksullinen versio, molemmat vaihtoehdot saa ihan itse päättää. Kyllä. Mie tykkään myös siitä silloin, kun pitää seurata niin kuin jotakin näin. Niin puhelimeltako siellä seuraa? Kun ei mulla ole tablettia, niin siksi mä Ei oon mullakaan ajatellut, ole että se on tablettia, Ei mullakaan. Puhelin. mutta kyllä tähän ihan tarpeeksi isoksi sen saa. Ja sitten kun on monta keskeeräistä, niin ne on siellä kaikki tallessa, että missä kohtaa oli menossa. Missä. No se on totta. No niin, sanokaapa nyt mulle sitten tuohon alle kannustusta, että minä alkaisin opettelemaan sitä käyttää. Oppiiko se ihan itsekseen? No oppii. Että ei tarvitse tehdä Katrin meille semmoista ohjevideota. Miten tämä? Ei tarvitse. Yksimielisesti päätetty. Ei tarvitse. Ei tarvitse Ei kommentoida tarvi. mitään, se on jo päätetty. Tämä sillä selvä. Oliko muuta kysyttävää? Joo.
Ei muuta. No niin, pitää vissiin kotoa ja soitellaan, niin pitää vissiin kilauttaa kaverille. Joo. Tää kuuluu. 1,5 tuntia on mennyt, joten olette vapaita meistä. Kiitos. Kiitos, Tippo. Nauttikaa vapaudesta. Menipä se äkkiä se aika. Hei, kun minä aloin esittelemään vielä, että minä unohdin esitellä, kun mulla oli tämmöiset ihanat uudet valmistuneet nämäkin. Minä ensi kerralla muistutan näyttää teille. Nämä ei usko, mutta nämä on hienot. Kattokaa minkälainen valo meillä on. Ja kuvaan nyt videota. Tuu tänne minun kaveriksi. No ei se tule meistä näytä näin. Kattokaa nyt, me ollaan täällä pipot päässä. Miksi